Hyvä! Melkein haukahti saakin. Ei ihan sulla. Mä olin ihan, mä mietin, että tuttu. Oi! Hyvä! Hyvä! Oi sano! Hyvä! Hyvä! Oi! Hyvä! Sano! Hyvä! Oi! Hop! Äkkiä palkka suuhun. Aggressio. Oi! Irpane! Mis näyttämään? Leva! Tänne! Ei kun tänne tuu sieltä. Oi! Päätte alle taas vuoro viikkusen. Käsi leuan kärkeen. Tää oli sisaruksessa. Missä voi luovuttaa? Eikö se ei, mä ajattelin, että se nyt aika nainen. Ei, kyllä mä ajattelin, että semmoista Parasta. jatkua sisaruksessa. Se on toinen Sokemonia tämä. Hänen pentuuntunut. Mä ajattelin, että oli sisaruksessa. Me ollaan se putkiaivo. Niin, no mä ajattelin, että mun mielestä se on vähän saman näköisiä, vaikka se on kokoisia. Kyllä topasta. Mun mielestä just tommonen ilme. Joo, en luovuta. Tai sen takia mä tulin niin hurman mieleen, että se on sama kokoinen turvallista. Taitaa purra vallujen. Se on just niin. Saatko sä työnnettyä sormeesi, niin onko se poskihampaat niinku sen väliin, onko se niin kiukaset suussa? Niin se matkustaa. Annas mulle se nakki täytyy. Nyt voi virtas. No niin. Se oltiin vähän hitaita huomata. Koira oli nopea. Niin se näkyy tosiaan sen leluttua. Jos se mennäis vaihtaa sen tuohon toiseen. Mä rupesin kattoo, että mitä sekin rupes kattoo. Se on niitä leluja. Joo. Sano! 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 Joo, joo. Joo, hei! Hyvä, oi, sama! Hyvä, oi, kunnolla! Kunnolla! Sama! Hyvä, oi, oi, oi! Sano! Hyvä! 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 Oi! Siitä mä kantaa autot. Noniin. Hyvä, tämä olisi se! Anna autolla pitää hetken aikaa. Se varmaan pitääkin. Halutaan mielellään takas. Kyllä se huomenna aamu mennessä on irrottaa.